olen Toivosen Laura, ampumahiihtäjä. Asun Joensuussa ja opiskelen Itä-Suomen yliopistossa. Pääaineena on ruotsin kieli ja sivuaineena liikuntalääketiede. Minä olen opiskellut nyt 5 vuotta yliopistolla ja kandi on pikkasta vaille valmis. Puuttuu enää muutama hassu kurssi ja sitä siis työstetään. Hain Joensuun yliopistoon siksi, koska se oli lähin yliopisto, mutta myös siksi, että Pärnävaara ja Kontiolahti, eli ampumahiihtäjän parhaat harjoittelupaikat, oli vieressä. Arkipäivä koostuu 2 reenistä ja yleensä väliin käyvään syömässä, yleensä yliopistolla. Ja mieluiten päikkäritkin on välissä, mutta akatemian reenit yleensä aamulla aloittaa päivä ja sitten illalla käyvään omat lenkit vielä toisen kerran. Yleensä ei hirveästi kerkeä opiskella, mutta kun nykyisin pystyy tekemään esimerkiksi nämä liikuntalääketiedettä, että netissä ja omatoimisesti ja opettajat antaa vähän tehtäviä, niin voi tehdä myös illalla ja treenien jälkeen vasta sitten. Treenien välissä opiskelu on aika vähäistä. Yleensä siihen riittää se ruokailu ja päikkärit, mutta kursseja voi tehdä muutaman kurssin siihen iltapäiväänkin, tai siis niitä tunteja voi käyttää myös siihen opiskeluun, että se ei ole niin tarkkaa. Tulevana opiskelijana ehdottomasti ensimmäisenä hakeutuu myös urheiluakatemiaan, että kun hakee sinne yliopistoon ja löytyy urheiluakatemia, niin hakeutuu myös sinne. Ja tietysti valmennuksesta saa myös niitä opintopisteitä, että ne on sitten loppupeleissä aika tärkeitä. Omaa tulevaisuutta olen miettinyt sillä, että totta kai kielet on niin vahvana ja niitä on luettu, niin totta kai niitä hyödynnetään myöskin. Että se voi olla myös sen sivuaineen liikuntalääketieteen kautta sitten, jota lähtee niin kuin urheilua yhdistämään tuonne, mitä on opiskeltu. Että kaikki hyödynnetään.